kanssa yhteistyössä If I Lose Myself on kappaleen nimi. Mansikka sesokki on parhaimmillaan ja kaupan tiskit on täynnä kotimaista marjaa. Ja Duhasta. Hei kuuta ihmiset, kello on 11:11. Oikeudenmukaista. Ei muuta kuin jokaiselta kortit tänne vaan. Lumiininen minikokoinen taskulamppu, joka tuolta metsähallituksen. Tämän päivän aamulehti kertoo, että suomalaiset mansikonviljelijät suosii kylmästi ulkomaalaisia marjanpoimijoita. Siis ottaa mieluummin töihin ulkomaalaisen tekijän kuin suomalaisen. Hedelmä- ja marjanviljelijän liiton puheenjohtaja Esa Wigren kertoo suorastaan pelkotilasta aamulehdessä. Nimittäin hän sanoo näin. Tiedän monia tiloja, jotka karttavat suomalaisia. He pelkäävät, että poimija toteaa päivän tai kahden viikon jälkeen, ettei pystykään enää jatkamaan. Se on toki ikävä tilanne se viljelijän kannalta, koska kun mansikka on pellossa, pitää saada äkkiä poimittua. Että siinä jos joutuu toteamaan, että puolet poimijoista toteaa, että ei ole metsähommaa ja lähtee menemään, niin niinpä niin. Pelottaa, että hommat jää kesken, kaikki marjat mätäneet peltoon. Mutta siis mä mietin, että onko tämä oikeasti aiheellinen pelko. Että se nuori lupautus kesätöihin ja sitten se nuori olisikin niin